Mulla laitettiin tuolta Etelä-Suomen suunnasta sellaista viestiä, että tervetuloa. Ja on varmaan jotain tykistä upseerin miehiä, niillä on varmaan kuin pesäpallokerho, kun ne laittaa sellaista kuvaa, missä on mainat kourassa. Se oli joku satan MC-pallopojat. Mähän lähdin ajelemaan sinne päin ihan kaiken sen rauhassa ja muuta, niin tuossa Keravan kohdalla vittu siellä tulee semmonen panssari, se suu vetää mun nenän eteen ja pyytää kaiken näköistä paperia, niin mä sanoin, että vittu mä en oo pyykkinyt jumalauta moneen vuoteen enää, että mä käytän bideetä, että ja sit mun piti vaimon kääntyä sieltä takaisinpäin, että mä oon muutaman viikon tässä nyt tässä reissua, mutta nyt myös perhon loppu, kun joka saatana pari jälkeen pitää panna. Ei se mitään, selkä kohti aurinkolaskua ja menossa noin.